oikeesti sitä mua pakottaa mut jonnekin aavikotyyksiin. No eihän sille voi sitten mitään enempää. Toivotaan vaan, että joku kylä löytyy nopeasti. Totta kai. Pitää nyt kylä löytyä todellakin. Joo. Mä haluan kyllä. Joo. Ja uusi. Täällä on tämmönen ihmeen kaivojuttu, mikä olikaan. Näitä näkee aika usein. Joo. Näettekö te tuolla edessä? Kyllä. Oh my god, mulla on päästyä sinne. Nyt mä pääsin tänne kylään. Tää on sänky. Ihan kiitos. Sitä vaan. Varmaan jää yöksi johonkin tämmöiseen majoitukseen. Ihan vaan koska haluan. Siis miten mun pitää tuhlata mun puita? Aha, no niin. Ei muista. Hello! Anteeksi, kuinka pieni tää kylä on? Täällä on 4 taloa. Tuolla on tää aarakone. Päätään hiljaa sinne. Katonpas nämä kaikki. Saadaan jotain ruokaa. Pitää yrittää. Pitää ostaa. Odottapaa. Pitikin mennä suututtamaan. Ai! Oh my god. Ikuisuus. Ekat raudat. Oh my god. Nyt meidän pitää hakata tää kello, jos sen saa äsken kädellä. Missä voi kestää jonkin.